Moro ihmiset. Tänään tuntuu jo paljon paremmalta. Paitsi että silloin kun tekee mieli. Se on niinku näinä viime päivinä niinku noussut niinku vaan paljon pahemmaksi. Mulla on pidemmän aikaa semmonen tavallinen fiilis. Tai no pieni semmonen. On aina jossain tuolla talossa ollut, mutta niinku pidemmän aikaa semmonen fiilis, että niinku ei tee mieli tupakkiin. Mut sit kun se iskee, niin se iskee niinku paljon voimakkaammin. Nyt on ihan hyvä fiilis. Mä eilen mietin illalla joskus sen jälkeen, kun pistin sen videon. Ja eilisen video oli muuten jostain syystä editoinnin takia. Tai siis editoinnin virheen takia muuttunut 30 minuutiksi. Se on nyt korjattu YouTuben enhancementin kautta avulla. Mut joo niin, eilen illalla mietin, että mä en ole nähnyt yhtään unta, niinku unia. Ainakaan silleen, että mä olisin muistunut niitä tai mitään. Että. No nyt sitten, en tiedä miksi, mutta mä nyt sitten näin unta. Mä en juurikaan muista, mitä siinä tapahtui. Siinä tapahtui vähän kaikenlaista. Ei mitään kovin erikoista, ihmeellistä. Mut siinä oli yksi kohta, kun mä poltin tupakkia. Ja yleensä kun mä oon muutaman kerran näin unta, kun mä oon halunnut tupakkia tai jotain. Ja niin mä saan tyyliä sen tupakia, niin kun mä meinaan polttaa sen, niin se vaan katoaa tai jotain. Mä en ikinä ole päässyt polttamaan tupakkia. Paitsi kuin ehkä kerran, mutta en muista. Se vaan jotenkin tapahtui ja sitten mä olin polttanut sen tupakia, mutta mä olin varsinaisesti edes polttanut sitä tupakkia. En muista. Mut nyt mä muistan viime yönä, kun mä näin sitä unta, niin mä muistin, kun mä vedin sen yhden savun sinne. Yhtäkkiä siitä tupakki joku epäot tommonen, mitä sitä siinä on poltettavaa, niin sitten yhtäkkiä niin yhdellä vedolla oli jäänyt ton verran. Mutta mä olin jotenkin silleen niin täysin unohtunut sen, että mikä tämän idean nyt sitten oli, että oliks mä ihan vaan silleen niin vaan vähentämässä tai jotain. Sitten mä mietin, että niin kuin, mä oon poltan tyylin kerran päivässä, näin mä sen muistin. Poltan kerran päivässä ja sitten mä vedin sitä tupakkiin sen yhden savun ja sitten jäi ton verran. Mä mietin, että ei perkele, että mun piti lopettaa hän kokonaan, että ei vittu. Kaikki alusta, että niinku, kaikki tämä neljä vai, onko se nyt neljäs päivä? Niin tota, kaikki tää neljä päivää nyt meni täysin hukkaan. Alusta kaikki. Mut onneksi oli vaan unta. Mut kyllä mä tänäänkin meinasin. Ihan sama, en halua. Ihan sietämätön fiilis. Täyttä tuskaa. Miksi mä teen tää itselleni? Mut. Kyllä mä sitten pysyin. Mä en edes tiedä yksä, että mikä mun tota motiivi on. Motivaatiolla ja itsehillinnällä sitä pystyy olemaan erossa. Mut mä en edes tiedä, että miksi mä teen tää oikeesti. Mikä on semmonen, että mikä saa mut pysymään poissa siitä. Parhaiten on toiminut ehkä se, että jos mä haluan tupakkiin, niin mä ajattelen, että mä vedän mieluummin nikotin, eli sen purkan. Siis mä kuitenkaan haluan vetää niitä, koska sillä mä oon kaikkein pärjännyt kaikkein pisimpään. Mut en tiedä, jos mä nyt haluan sen tupakin, niin mä kyllä nyt sitten vedän sen tupakin. Mut toisaalta, kun mä oon näin pitkällä, niin ehkä pitäisi sitten vetää se nikotinen, mutta ei minä tiedä. Tää on tuskaa, tää on ihan kamalaa. Älkää ikinä aloittako tupakointia. Tässä aloitatte, niin älkää lopettako. Ei, lopettakaa. Ainakin yrittäkää. Ja totta, ihmiset yleensä niin mieltää tupakoinnin lopettamisen hyvin vaikeaksi. Onhan tämä nyt ihan jatkuvaa tuskaa, mutta ei ole semmoista, että niin mä haluan jatkuvasti tupakkaa sille, että niin mä haluan tupakkaa. No okei, tolla tavalla sitä, niin ehkä jotkut miettiikin sitä tolla tavalla, että haluan jatkuvasti tupakkiin. Mä voin nyt puhua sitä ihan hyvin, enkä mä saa 15 sekuntia. Eikä mulle tule semmoista fiilistä, että mä haluaisin tupakkiin, mutta jos sitä tolleen koko ajan miettii, niin varmasti tulee olemaan vaikeaa. Mut 5 sekuntia. Tää on tuskaa,
tää ei ole mitenkään helppoa. Mut mä en sinänsä mielessä tätä hyvin vaikeaksi, jos niin mennään asteikolla helppo. Todella helppo, helpoin. Eikö toisen suuntaan vaikeampi. Niin. Ei tää todella vaikeaa, mutta tää on tuskallista. Sinänsä tosin ei tätä pysty laittamaan semmoselle niinku tietylle niinku vaikea tai todella vaikeita asteikolle, koska niinku mä oon saatanut retkahtaa ihan hetkenä minä hyvänsä. Mä voin edelleenkin sanoa tätä, että ei se nyt ole kovin vaikeaa lopettaa, mutta silti mä veden tupakki, joo. Miksi ei ollut kovin vaikeaa? Et se on se lähinnä se fiilis siitä, että tää ei tunnu niin kamalalta, mutta tää on. En mä osaa selittää sitä paremmin. Mut nyt on 21. päivä. Mä saan tää ehkä yöhön mennessä upattua YouTubeen. Nyt on kello siis 7:15. Mä en varmaan huomenna enkä yli huomenna pistä videoita. Et mä pistän jonkun hyvän joulun toivotuksen ja sitten ehkä hyvän uuden vuoden toivotuksen. Ellen sitten keksi jotain sanottavaa siihen väliin, mutta tältä erää tämä näyttää lupavalta.